Se on Tapio T. Terve moro hei. Tänään ajetaan Pirkkaan yöpyöräily. Tervetuloa kyytiin. Otetaan musiikki tähän aikaan kokonaan pois. Onko se tänään monin mittainen? Todella. Pääsit johtajaksi. Joo, pyöräilyseuran retkiausto johtaa joukkoa. 7 kilometrin kohdalla sieltä on 3, 2, 1 ja hyvää matkaa. Näin se lähti. Ihan heti ei loppua näy. Nautitaan kesäyöstä. Vielä se vähän aurinkoa väläyttelee varovasti. Pientä kylmän tunnetta tässä lähdössä. Joo. Niin on. Sen kyllä kuulee ja näkee. Mihinkä me pysäyttää? Ajan nyt vielä jonkun matkaa. Tämä ei ole Ai et pysty. Mikä Ohisalo tekninen? Tekninen. Jännitystä yksä. Se ihan niinku heiluu sivusuunnassakin. Joo, kyllä. No ei seko. Soittokisaa kanssa sitten. Vähän kyllä semmalliset kolistelut, että meidän varmaan täytyy jonkun matkaa sitten kuitenkin, jos ei muuta, niin talutella eteenpäin, koska mä en tiedä miten tässä sitten miten ne hoitaa sen huollon. Ajavatko turvallisempaan paikkaan tästä vai miten? Eihän tässä ole kuin 2 kilsaa ajettu, että silleen helppo selkeä opastaa. 2 kilsaa kyllä tässä Pirkkaan yöpyöräilyssä päästöön. Täällä mulla on kierteellinen vitospakka, se on löysällä. Se pitäisi saada kiristettyä. Joo, odotellaanko me tässä tien varressa vai pitääkö meidän tästä johonkin talutella? Autotien varrissa jo ihan tästä jäähallilta pitäisi 2 kilsaa tasan. 2 kilsaa tasan tulko. Joo. Hyvä, kiitos. Hei. Äkkiäkö ne sen kiristää? Tuskin se, jos sen vaan saa paikallaan pysymään, niin Joo. ei se paljon sen isompi viivytys ole. Pitäisikö meidän esivalmistelut aloitella ja ottaa takakekko irti? Niin, voihan se olla. Jos ei muuta, niin hyvää somekontenttiahan tästä tulee, mutta vähän semmonen voi Justiin huolettu pyörä ja taas kävi näin. Joo. Löytyykö varaa ottaa? Ei löydy, ja täällä näköjään kuulatkin on päästy hyttiin jo Aha. pois paikoiltaan. Eli sitten me soitetaan, että tuokaa uusi pyörä. Se on paras variantti. Joo, ne käy katsomassa sieltä pyöräliikkeestänsä, onko niillä siellä varaosia, kierteellistä vitospakkaa ja laittavat, jos on. Jos ei, niin sitten ihmetellään, että mitähän me tehdään. Että saunan lämmittäjällä olisi kuulemma vähän talviteloilla oleva maastopyörä. Mulle nyt riittäisi vaikka mummo konkeli, kunhan joku mulle nyt jonkun fillari hommasta mä pääsisin ajahan tuonne. Oi hyvän tähe. Vähän semmonen olo. En tiedä mitä sanois. Mä syön pannaani. Joo, jos ei muuta, niin kannattaa syödä voi. Joo.
Onneksi niillä on puhelinnumero, niin ne sitten soittelee että... Niin, kyllähän se jo vähän nopeuttaa sitä, jos se nyt sattuisikin tulemaan ihan paskoja uutisia, niin sitten pystyisi seuraavaa siirtoa miettimään. Ja... Niinpä. Ihan sama minkä pyörää saa, kunhan sais. Miltä se sitten tuntuu ajaessa? No pam ja sitten mä katson, että tuohon hemppuu tuo koko pakka. Nythän on niin, että ne varmaan ne liikenteen opastajat lähtee melko pian sieltä. Joo. Sitten pitää vähän niinku tietää se reitti. Niin. No kuunnellaan nyt uutiset ensin. Harvinaisen huonolaatuinen vitospakka. Joo. Mä lähden Sinkulalla seuraavan kerran. No terve. Ihan mahtavaa, kiitos teille. Yö pelastettu. Mahtavaa, ihan mahtavaa, kiitos. Moi. Hei, uusi vitospakka. Ei oo totta. Tapio Terralehi on syttynyt palaa. Ei oo totta. Eikö mä sanonut lähdössä, mä haluan kerran elämässäni kantaa pyörää sen maalivaatteen alta. Niin, jos tämä nyt olisi vaan sattunut mieluummin 2 kilometriä ennen maalia. Niin sit olisi voinut kantaa. Sitten olisi nauranut. No niin, no ei mitään muuta kuin venaillaan vielä se jokunen minuutti. Laitetaan hei saunametsurille nyt viestiä, että ei tarvi maastopyörää. Hyvä. Sitten me kokeillaan. Sehän on niinku uusi. Se on uusi. Hei, kiitos. Kiitos paljon. Hyvä kokeilla tässä nyt paljon. Niin just. Tuossa Niin. vieressä varaudu. Joo. Minä arvostan. Kiitos. Hei, mites maksu? Se on pari kymppiä. Seuraako laskuperässä vai No, maksako nyt? se on joko nyt tai sitten tulee villarille. Ehkä se on helpoin. Mä maksan saman tien. Maksun aika. Saat toimia edelleen joukonjohtajana. Onhan tuo kyllä kauhean mahdollinen aloitus tämmönen, mutta ihminen tarvii kokemuksia. Saas nähdä, saako vielä retkiryhmäläisiä kiinni. Puoli tuntia on takimaissakin ottanut etumatkaa. Mutta kiitos nopealle pyörähuollolle. Joo. Ison tien vasemmalle puolelle, siitä sä puhuitkin. Joo, no niin, otetaan tässä kyllä kiertää tää tien ylityspaikka. Taas ollaan reitillä. Vähän kylmää alkua. Niin kuin kuvainnollisesti, mutta myös konkreettisesti. Täällä on aika viileä. At least the pyörä is okay. We've got to saada some energiaa ja sitten go on. No, siitä se lähtee käyntiin. Ylöjärvi. Jee. Alkaa löytyy fiilis. 17 kilsaa ajettu. Lähöstä tunti 25 justiin tällä hetkellä. Mä veikkaan tästä, kun meillä on keskinopeus kokonaisuudessaan jossakin 15 tietämillä, nyt se on 12,1. Koko ajan siis kokonaiskeskinopeus nousee. Niin sitten tavoitetaan ensimmäiset perävalot. Tämmöisen veikkauksen on heittänyt. Jossain vähän ennen Mutalaa näin kauniisti laskee aurinko. 13,7 kokonaiskeskinopeus, se nousee koko ajan. Eihän tämä kilpailu ole, jokainen vettää omaa vauhia ja meillä on aikaa hoitaa homma maaliin. Sikälikö kalustot ja kuskit pelittää. Vähän fiilistä nostettaisiin vielä, kun muitakin osallistujia tässä näkis. Onhan tietysti Otso tulee tulla perässä. Sillä on hyvä, kun ei yksi ajan, niin aina näkee yhden osallistujan.
Hyvin piti kutinsa tuo veikkaus siitä, milloin saadaan tapahtuman muuta häntäpäätä kiinni. Terveisiä 2 ihmistä, jotka pidi tätä taukoa siinä jossain taimistolla kukkatarhalla. Silloin oli 14,6 tuo meidän kokonaiskeskari. Fiilis löytyy. Todella. Täällä on tullut vettä hiljattain. Onneksi on lokarit. Vaikka tää on kilpailu, niin kiva sitten nähdä. Täällä on muitakin osallistujia vielä. Tsemppiä kaikille. Onnea kaikille pyöräilijöille. Sieltähän se tupsahti äkemmin kuin huomaakaan. Pyöräilijöitä. Tässähän me. Puolen kilsan päässä näkyvissä lisää pyöräilijöitä. Je! Siinä on vähän speksejä. Vedetään nyt tämän Kyrönlahden perinnepysäkin ohi. Ihan vaan ketju kirjana. Meillä oli oma uusi perinnepysäkki siinä pari kilsaa lähön jälkeen. Nyt alkaa jo naurattahan tuo alun pieni hässäkkä. Niin tuosta selvittiin. Kiitos pyörähuolto. Terveisiä tästä yhdestä ylämäestä ennen Kurua. Meillä on kaikki hyvin. Hän siellä, minä täällä ja mäen huipulla näin taas yhden pyöräilijän lisää. Hienoa. Pyörän pelannut hyvin. Meillä on keskinopeus kiivennyt 17,3. Edelleen kyse kokonaiskeskinopeudesta. Sangen reippahasti pyörät on maantietä pitkin eteenpäin kulkeneet. Semmonen jännä juttu. On vähän semmonen kylmä. Sitten kun söi karkkia, tuli lämmin. Takavaihteesta säätö on ihan päin. En sano mitä. Kun vaihtaa keveimmälle ketju, mennään höpätä sinne takapakan ja pinnojen väliin. Tänne rajoitin ruuvit varmaan säätää. En mä niitä täällä ala säätele, että katsellaan. Vähän tunnustellen pitää vaihtaa keveimmälle. Muuten ihan erinomaista. Mä sanon taas kiitos pyörähuolto. Tervetuloa Kuruun. 3 tuntia 8 minuuttia lähöstä. 58 kilsaa takana. Soppapaussi lähestyy. Käymme perinteisellä paloasemapysäkillä. Voi sitä käydä tuossa kaupan lastauslaiturillakin. Hyvää iltaa. Iltaa. Lasit vaihtus malli yö. Eihän täällä niin pimeää edes vielä olekaan. Ei. En muista, että olisi niinku aikaisemmin ollut sormet näin kankeana jo tässä vaiheessa. Kyllä se tuo Kylmempi yö on mitä viime vuonna. Joo. Ihmeesti tuossa on vaan saatu se vähän tuota tahtia. On hyvä syke. Ei turha jääty seisoskelee. Mennään vaan. Ei sitä huollosta turhaan maksa. Tämä on niin sanottu tamperilainen vitospakka. Hyvä tuuritta oli sopiva. Muuten ei oltais täällä. Se on jäänyt kyllä lyhyen. Joo, 2 kilsaa. 10 kertaa 2 kilsaa. 5 minuuttia siinä viihyttiin ja sitten jatkuu. Taas mennään. Viileä yö tästä tuli aika minimivaatetuksella liikkeellä.
Merinon päälle heitin tuohon pitkähihaisen teknisen pyöräilyseuran pelipaidan. Tämän yön teema on vähän semmonen pysy lämpimänä. Lähinnä ajaa eteenpäin. Älä liikaa tuijota maisemia, mutta nauti silti. Olemme juuri kiivenneet nousun Murolen kanavatielle. Ihan se omalla painollansa nousi. Koko teräskasa. Kurun omatoimitauko antoi tarvittavaa energiaa. Taas jaksaa. 7 kilsaa huoltopisteelle. Tämmöstä vuoristorataa Muroleessa. Nousuja ja alamäkiä on paljon. Tämän tyyppistä maastoa. Jaha, onko se kesän paras taukopaikka edessä? Kumma kyllä, kun tuntuu, että joskus tämän eteen on saanut tehdä enemmänkin töitä. On tultu väsyneempänä, nälkäisempänä, ties mitä kaikkea. Nyt tuntuu, että suurin huoli tähän asti on ollut matkalla se, että yhdessä vaiheessa oli pikkusen kylmä. Tänä kesänä täällä ei taida olla edes hyttysiä. Kanakeitto tuoksahti nyt. Ja se on tauko. Kanakeitto. Kyllä. 4:11 kellossa, kun Sopan kanssa istahdimme pöytään. Pysähtyykö sulla taukojen ajaksi? Ei, kyllä mä pidän sen päällä. No. Niin. No se on ollut sitten ihan hyvää nopeutta. Semmoista perushyvän brevetin nopeutta sanoisin. Eikö noin päinhän se kuvaa? No sen saa aina käännettyä, se on taas niitä editointimurheita. Joo, ei, mutta niin päin se lähti. Videoeditti kyllä sujuu, mutta sitten jos takapakka leviää, niin siinä tarvitaan jo ammattilaista. Me ollaan saatu ammattiapua jo tänä iltana. Arvaatko, että potuttiin? Oli 25 minuuttia ja 20 euroa. Kallis minuuttihinta. Ei, kyllä mä se ilolla maksan. No joo, totta kai. Tamperilainen vitospakka. Tällä hetkellä saa noin nopeaa palvelua, niin kyllähän se on ilon paikka. Kyllä se huomasi, miten paljon semmoista henkistä kapasiteettia se alusta selviytyminen vaati. Joo. Se oli ennen kaikkea semmonen henkinen ponnistelu, jotenkin se fiiliksen löytäminen. Joo. 3, 2, 1 meni. Täältä muuten kun lähdetään, niin kokonaiskeskinopeus näyttää 16,8. Se on hyvä luku. Kiitoksia. Onhan se viileä tämä alku. Heli heijaa. Onko meillä kylmä? Onko? Onko meillä kylmä? Ei näistä trikoista haittaa oo. On se tuo ensiviima aina jotenkin, että ei äsken ollut näin kylmä. Kyllä se sauna voi olla sitten ihan jeesto pikku löylyteistä. Kyllä varmasti sauna tekee hyvää. Saa vähän lämpöä ytimiin.
pankilla ketään. Taitaa olla konttori kiinni. Homman nimi on Terälahti. Kyltit sanoo aina tässä kohti 35 kilsaa Tampereelle. Ei tämä vielä ihan loppu on, mutta kohta taputeltu. En mä halua tämä ihan heti vielä päättyvänkään. Tämähän on mukava, kun aamu valakenee. Voitaisiin laittaa viestiä, että lämmitelkähän aamusaunaa. Vähän siinä on taivalta. Niin. Kuitenkin näihin aikoihin vähän tämä maalla. Niin. Tai yö. Vähän se menee. Viimeisellä 30 kun mennään tässä isomman tien laijassa, tie numero 338. Päätettiin, että nyt tässä jonkun matkaa painellaan tuommoista lähemmäs 30. Katsotaan mikä verran jaksaa ja sitten jos ei jaksa niin ihmetellään. Yksi mielenkiintoisimmista yöpyöräilykokemuksista kyllä. Draaman kaari jännittyi heti niinkö aluunsa. No nyt on nautinnon aika. Tässäkin kohti. Hyvä, hyvä. 106 kilsaa mittarissa. Kellohan ei siis pysähtynyt minkään tauon aikana. Keskinopeus 17,5. Ihmeesti sitä semmosen pyöräilijä itsestään kaivoi esille, kun sai koota lähinnä itseänsä sen jälkeen, kun mekaanikot oli koonnut pyörän. Ja täällä painellaan. Tamperelainen vitospakka on muuten vieläkin kasassa. Tamperelaiset on mukavia. Kyllä tämä ennen ollut jyrkempi. Joo, toi meni joka vuosi. Usva näyttää hauskalta. Maaliin ehkä 10. Aikaa kulunut 6 tuntia 48 minuuttia. Sen huoltopysäkin sisältäen. Keskinopeus 18. Ei uskalla vielä riemuita liikaa, kun tiedä mitä tässä voi vielä viimeisen 10 aikana käydä. Kuitenkin tosiasia on se, että koko ajan ollaan lähempänä maalia. Ja kohta kerkes ihan kävelle, hissutellekin tonne maaliin, jos niin pitäisi tehdä. Todennäköisesti sinne kuitenkin maaliin päästään ajaa ja minähän hyvänä aikaa mä kannan tämän pyörää siitä maalivaatteen alta. 10. kerta kun yöpyöräily menee läpi. Ja 12 kerta kun jonkunlaisella Pirkan pyöräilyreissulla ollaan. 10 yöpirkkaa, 2 pitkää pirkkaa. On siinä ollut tekemistä vuosien varrella. Veri vetää joka vuosi uudestaan samalle reitille. Missä liian ensi vuonna? Se nähdään. Ehkä 5 tai 6 vielä. Ihan maali suoraan jo. Joo, nyt on kyllä pahaa vikaa. Eihän täällä ole pakassa kierteitä enää ollenkaan ja kuulakin lentänyt pitkin maailmaa. Hei, siitä lähtöasetelmasta 10. yöpyöräilylle. Kannatti lähteä. Ihtehän se polkia pitää. Suoritus suorittaa.
itteensä kasata, jos siihen on tarvetta. Mutta pyörähuolto mahdollisti sen, että päästiin suorittamaan. Muuten olisi ollut vähän heikkoa. Kiitos pyörähuolto! Tästä tuli puolimatka mestari pyöräilijäksi. Jos mä osasin ajaa ilman käsiä, niin mä rupesin nyt tuulettelemaan ja huutahan jokaiselle postinkantajalle täällä huomenta, mutta mikä mä nyt vähän säästelin. Noloa lentää rähmälleen tässä kohti. Niin, kyllä tämä on paska paikka opetella ilman käsiä. Joo. Ja tulevat 360 jotakin päivää, odotellaan seuraavaa suoritusta taas. Se on tämän viikonlopun jälkeen Pirkanmaalle ikävä. Kaipa mä nyt sitten menen vähän eelle. Me eeltä, minä hoidan tämän cyclocross-tyyliin. Ja huomenta. Huomenta. Reissu suoritettu. Kyllä vaan taas kerran. Niin, siitä mitallia muistoksena. Kiitoksia. Paljon täältä. Ja sieltä tullaan. Tervetuloa. On se hullu. Ja se on edelleen ehjä. Yes! Asiaa. Se on 10. kerta, kun se oli siinä. Ai siitä mitallia muistot. Kiitos. Hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä olet katsonut tämän Pirkan yöpyöräily 2024 videon. Legendaarista menoa, täytyy sanoa. Toivotamme iloa ja rauhaa sun päiväsi. Takku varmasti tapamme seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten juttujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa! Taas yksi lisää.